Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa olisi tarkoituksena pyytää haukea. On tässä merellä. Tossa on justiinsa parhaillaan kutuu käynnissä hauilla. Hauilla parhaillaan kutuu käynnissä. Siinä aika paljon kuttee haukea tällä hetkellä. Lähdetään heittelemässä, jos siinä olisi jonkun verran semmoista kallaa, jotka on jo kuteen tai aloittamassa kudun. Nimittäin tässä aika paljon särkikallaa näyttäisi olevan tällä samalla alueella. Kyllä tuolla pintoa ainakin kaloja, mutta suuri osa noista on kyllä kutukaloja. Tossakin parhaillaan 30 metrin päässä kutuu menossa parhaillaan. Katsoin mä mukana ton kelluntarenkaan, mutta saa nähdä, että lähdenkö sillä polskimaan tonne noin. Lähdetään heittelemään ja katsotaan tuleeko tätä mitään. Katsoitko lähti jahtaa. Oi. Mitä paskaa sillä tapahtuu? Onko siinä olisi ollut 2 kallaa? Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Ei näytä kutukaloilta nämä. Kävän kokeilemassa. Ei kyllä tuon kutukalaa tämä kaveri. Hyvä, lähtikö se karkuun? Se noin kaukaa. Saattoi nähdä. Oi. Minä en katso, että se nappasi kiinni. Lähti karkuun. Se on aloittamassa varmaan kuduun, kun sitä ei kiinnosta. Siinä on niin vähän vettä, että pitää tommosia suht pinnassa uivia uistimia käyttää. Siinä yksi päivä kävinkin kalastamassa ja sain mä siitä tommosella mä sain. Rapaalla jollakin pintauistimella. Mä oon heittänyt jonkin verran. Meritaimellakin kävin tuossa yksi päivä heittelemässä tuolla merellä. Haavi on valmiiksi, jos me saahankin jollakin hyvällä suurella täältä joku kala. Katsotaan niin hauki. Lähdetään heittämään. Se on ensimmäinen heitto. Leipa huono. Ei ole vielä tottunut tähän avokelaalla heittelyyn. Elikkä siinä näkyy kivikko. Tuolla on tommosia, mitä nuo, jäävuori. Tää on muuten varo, ettei käy meille niinku Titanicille. Joo, siinä on varmaan aika pienet prosentit, että me saadaan täältä meritaimen. Tai en minä tiedä, en oo ikinä saanut, niin ei sitä ikinä voi tietää. Ensikertalaisen tuuri. Oon mä varmaan joskus tässä käynyt heittämissäkin taas. Mä en tiedä kuinka rannassa ne on. Onko ne tuolla ihan matalassa, minne me just heitettiin? Vai minkälaisissa paikkoissa ne on? No eihän sieltä tietenkään mitään tullut. Yllätys. En tiedä, siellä taisi olla niin viileitä vielä se vesi, että ei ne siellä on. Musta tuntuu, että tästä, missä nyt te ollaan, niin paremmat mahdollisuudet saada meritaimen kuin siellä, missä käytiin. Tai en tiedä. Hetkinen, onko ne haukit perässä? Oli siinä haukit perässä. Ei vaan kiinni. Ei vaan halunnut napata kiinni. Voi. Joo, täältä on aika pienet mahdollisuudet saada meritaimen. Pienestä, mutta kyllä sen mahdollisuudet aina on.
Niitä aina pari saa joka vuosi. Mutta harva sitä tarkoituksella pyytää. Semmosia hupipyytäjiä on. Pitäis mennä jonnekin tonne Vaasaan. Vaasaan suunnilleen pitäis mennä. Niin sieltä niitä vois saada. Lallian pohjoisessa. Hetki. Siellä kävi joku lyömässä toisenkin kerran, mutta ei vaan pysy kiinni. Mä en nyt tässä pysy kiinni. Mä oon saanut 4 tärppiä. Ne niin pieniä, käykö ne vähän maistantaa pyrstöä vai mikä siinä on? 4 tärppi tähän näin. Yksikään ei oo jäänyt vielä kiinni. Nyt taas, nyt se pysyy kiinni, jes. Nyt saatiin hyvää vasta. Puuhaa sieltä. Vähän saatiin hauki. Onko se minkä kokoinen? Eipä se mikään jättiläinen näitä ole. Pieni hauki. Sekin on kutukala. Ei ole näköjään tämä kala vielä aloittanut kutua. Kauheen pulle. Kauheen pullea kyllä tämä. Pättää se menemään. Se lähti sinne. Olipa pullea kala. Joo, se oli vähän liian iso vielä. Katsotaan jos saatais vielä pienempi. Ei viittinyt ottaa ruuaksi. Todennäköisesti sillä oli merit mahassa, kun oli niin pullea. Toivottavasti saatais vielä joku vähän pienempi. Oli hyvä mätikalaa tuo. Tässä niitä pienempiäkin seassa. Näitä vaan heittämme. Oli just, ei kato siinäkin joku. Oi jättä, sieltä kävi lyömässä. Onhan toinen mahdollisuus. Ei ollut valaisi. No ei sitten. Kävi vähän näppäreemmässä pyrstössä. Tasasin väänteen reunalla nuo kalat. Oi. Löikö se oi? Ottihan sekin. Tai se on näin pieni. Mikä se? Se tosi pieni hauki. Vettä niin on se pieni hauki. Vähän liiankin pieni. Mä oon vähän liian pieni hauki. Oot vähän liian pieni kuulikko. No, nyt päästi itse irti. Kiitti. Ei maa mitään. Joo, kai se pitää lopettaa, kun täällä alkaa olla vähän viile. Ei tullut tänään käyttöä tolle kelluntarenkaalle, mutta pitää käydä joku päivä sitäkin uittamassa. Oli kaikki hauettessa ihan matalikossa. Suuri osa noista on näköjään menossa vasta kuteemaan, että joo. Mut joo, ei siinä. Me nähdään se jokin videossa, en tiedä mitä sitten tehdään.